Spartan gear. Never give up. Halosen PT Spartan Gearilta morjesta. Mä toimin Alppimaan hiihtojoukkueen fysiikkavalmentajana ja naprapaattina ja katsotaan seuraavaksi hyvä harjoite takareiden liikkuvuuteen. Astukaa jonkun korokkeen päälle toisella jalalla ja lähdetään sieltä liuuttaa lantio eteenpäin. Saadaan hyvä liike tonne lonkan koukistukseen ja samalla hyvä dynaaminen venytys jo takareidelle. Tästä lisätään liikettä niin, että lähdetään suoristamaan jalkaa ja ylävartalo voi liikkua tässä liikkeen mukana, eli ihan joustavasti siinä koko liikeradalla haetaan sinne takareiteen tämä venytys. Viimeisenä suoristetaan jalka ihan suoraksi ja tukijalalla lähdetään tekemään pikkukyykkyjä ja saadaan taas hyvä venytys takareiteen. Liikkeet voi toistaa 5-10 ja suorittaa näitä aina esimerkiksi alkulämmittelyosana. Kokeile niitä treenissä. Eli jos teit tuon äskeisen liikkuvuusharjoitteen, niin kokeile pikkasen muuttaa tukijalan asentoa, eli voidaan kääntää se 90 asteeseen verrattuna tähän suorittavaan puoleen. Silloin saadaan muutettua vähän sitä harjoituksen kohdistusta ja sama suoralla jalalla tehtäessä voit kiertää lantioita hieman ulkokiertoon tai sisäkiertoon ja kohdistettua tällä tavalla eri paikkoihin lihaksessa tuota venytystä. Testaan näitä vielä tuon harjoitteen lisäksi.